Tässä on auto, millä mä lähden huomenna sinne Tuusulaa. Ui, tossa näkyy tää malli. Tää on siis X1. Eli tänään on maanantai ja huomenna mä lähden Tuusulaan työharjoitteluun Dexikseen, mikä on tällainen kuvantamistehdas Suomessa. Ja nyt mä oon saanut pakattua mun tavarat. Tossa on Marimekko-kassi, minkä mä otan mukaan. Ja sit tuolla on mun kaikki yökamat. Ja sit tohon, tossa on pyykit kujumassa. Tossa on mun huomisen päivän vaatekasa. Mä oon kyllä tosi innoissani huomisesta päivästä, koska mun mielestä on kiva oikeesti päästä näkemään meidän alan töitä. Ainut, mistä mä en nyt tykkää, on se, että mun pitää oikeesti herää huomenna 5:00, koska mun pitää olla 8:30 Tuusulassa, joten mä en ennätä sinne muuten ajoissa, jos en mä lähde täältä. Toki mä olisin voinut jo lähteä tänään Vantaalle, mutta se on sit aika kallista taas olla hotellissa. Mä vähän luin Dexistä, että minkälainen paikka se nyt oikein onkaan ja mitä se tekee. Et ei oo sit ihan niin hukassa siellä ehkä huomenna. On niin tällainen jännittynyt olo, että ei malta käy yhtään nukkumaa. Mut pitäis käydä, koska kello on yli 9 ja kuitenkin sit sais 8 tuntia unta. Kello on nyt 5:28 ja mä oon just herännyt joku 8 minuuttia sitten. Valdi lähti hakemaan mun autoa tosta tien vierestä. Se ajaa sen tuohon alas valmiiksi, niin sitten se on vähän lämmennyt se auto ennen kuin mä lähden. Mä en kestä kuin ihanaa. Joo, on vähän kiire. Pitää lähteä. Tää oli ihanaa, että tässä on siis ratin lämmitin tässä autossa, joten mun kädet ei yhtään paleltunut. Kello on niinku 5:45 ja täällä on tosi pimeätä, että mä en tiedä näkeekö tästä kamerasta mitään. Navin mukaan mun pitäisi olla 8:15 perillä. Kohta ollaan Tuusulassa. Vaikka mä ennen matkaa sanoin, että joo, et mä oon varmaan ennen perillä, kun navigaattori sanoo. Se sanoo vielä, että 8:15, mutta se on koko ajan vaihdellut tossa tai mennyt ylöspäin. Että 8:16, välillä se on ollut 8:14. Mut nytten täällä on sellaisia hidastelijoita täällä liikenteessä, että mua oikeesti pelottaa, että mä myöhästyn, niin se on ihan kauheeta, jos mä oon myöhässä. Parkkipaikka löytyy aika nopeasti, koska kello on 20 yli, joten mä olinkin myöhemmin kuin mitä navigaattori näytti. Täällä mä oon, mutta mä meikkaan eka, koska mä en tosiaan herinnyt aamulla meikkaamaan, koska mä heräsin kuitenkin niin viiveellä. Ja sit mä ajattelin, että mä oon täällä silleen ajoissa, että kerkiin meikkaan. Mä voisin siis selventää, että mä opiskelen tuotantotaloutta ja mä oon lean-johtamisen harjoittelussa täällä Tuusulassa. Meillä on siis tarkoituksena saada parannettua yhtä prosessia paremmaksi, joten se on meillä ohjelmassa nyt seuraavat 2 päivää. Ja tänään meillä on vähän esitelty tehdasta. Kello on nyt 4, vähän yli. Ja mä pääsin nyt pois tuolta niin kuin töistä, työharjoittelusta. Ja mä oon vielä täällä edustalla vähän lämmitä autoa ennen kuin lähtee. Täällä on ihan järkyttävä jono. Ja mä en edes eka tajunnut ottaa tota jonotusvuoron numeroa. Ja mun pitää vielä ottaa joku 17 minuuttia, että mä pääsen edes tonne tiskille. Nyt sain vihdoin tämän huoneen. Tämä huone on jossain täällä niinku ihan perukoilla, mutta tässä on hätäpoistuminen ihan oven vieressä, jota ainakin on ihan turvallinen olo. Eli tällainen huone. Tää on kyllä kivan näköinen. Täällä on mä ihan väsyneenä. Onkohan tässä kylpyamme? Ei, täällä on tällainen suihkukoppi. Ihan nätin näköinen. Siis nyt vihdoin täällä hotellilla ja käynyt suihkussa. Mulla on ihan tajuton väsy. Ja mä jotenkin ajattelin, että Flamingossa olisi paljon vanhemmat hotellit, kun en mä pitkä aikaan täällä käynyt. Et viimeksi kun mä oon käynyt täällä, mä oon ollut yli 12 ja silloin täällä oli ei ollut näin hienot, että näitä on nyt uudistettu. Mut joo, musta tuntuu, että mä en nyt jaksa selittää mitään tästä päivästä. Muuta kuin, että se oli tosi kiva ja opin taas paljon lean-johtamisesta. Mä unohin esitellä tästä hotellihuoneesta. Täällä on tällainen kolo, minne voi mennä. Sitten tää näyttää tosi hienolta täältä kolosta katsottuna. Täällä on kyllä kiva sisustus. Pitää ottaa jotain inspiraatiota itsellekin. Mut musta tuntuu, että mun asunnosta ei oo kyllä tällaisia, mutta kiva koittaa jotain parantaa. Nyt mä oon lähes hakee ruokaa vihdoin. Mä oon synnyt tänään vaan lounaan ja vähän ihan hirveä nälkä. Mä varmaan ostan ihan sika paljon kaikkia. Tää on kyllä ihan hirveä, että en mä löydä mistään mitään syötävää. Tai siis mä en löydä mistään mitään peruskauppaa. Täällä on kaikki espressohauseja.
ja Hesburgeria ja Taco Bellia, mutta kun en mä halua mitään sellaista syödä. Mä haluaisin vaan käydä kaupasta hakea jotain ihan sellaista valmista ja sit mä haluaisin päästä syömään ja keksejä tai jotain hyvää sellaista herkkuu. Okei, mä tulin nyt Jumbon puolelle ja täällä näyttää tilanne paljon lupaavammalta. Itse asiassa tuolla alhaalla taitaa olla Prisma. Mä kävin hakemaan tuollaista postosalaattia ja sitten croissanttia. Ja tää on nyt ihan hirveetä, että mä syön täällä sängyllä, mut mä ajattelin, että mä nukun tuolla toisella puolella. Niin se ei haittaa, jos mä murentelen tähän, koska kuitenkin noi lakanat sit vaihdetaan mun vierailun jälkeen, ainakin toivottavasti. Puuhaarukot on ikäviä, kun toi salaatti maistuu nyt ihan puulta. Tältä näyttää mun huoneen ikkunasta. Mun pitää huomenna herää joskus 7. Jokso. Siis mä oon nukkunut niin paljon liian vähän. Eli siis mä oon nukkunut niin vähän, että mun aivot ei oikeesti enää toimi kunnolla. Että mä koko ajan luen kaikki asiat väärin ja sit mä kirjoitan kaikki asiat ihan väärin. Ja oli kyllä tosi raskasta tehdä kouluhommia äsken ton harjoittelun jälkeen. Kello on nyt kohta 9, joten mun pitää käydä unille. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on nyt 6.30. Mä oon ollut 6:00 asti hereillä. Tai jopa 4-5 taisin herätä. Mua kyllä väsyttää vieläkin tosi paljon, mutta ei tolle nyt voi mitään, että jäi yöunet taas vähän vähäisiksi. Koska siis mä heräsin ilman mitään herätystä. Mulla oli herätys vasta 7:00 ja kello ei ole edes vielä 7:00. Joten tässä ollaan ainakin aikaisin liikenteessä, että se on kiva. Mun pitäisi lähteä aamupalalle. Mä olin oikeasti idiootti, että mä otin aamiaisen 6:30-7:00. Vaikka mun pitää olla siellä tehtaalla vasta 8:20. Ja tästä Flamingosta ajaa joku 20 minuuttia sinne. Tässä näkyy vähän tätä aamupalaa. Näyttää ihan normilta. Paitsi tää on erikoista ja sitten... Siis täällä on tällainen suklaasuihkulähe. Muuten musta tuntuu, että aamupala on vähän tällainen tylsä, tai siis tosi tavallinen ja ehkä vähän huonompikin kuin normaalisti. Mutta tää on kyllä täällä erikoista. Mulla on silleen ehkä vähän huono kokemus yleisesti nyt tästä Flamingosta, koska tuolla piti jonottaa niin paljon respassa. Ja nytkin kun mä olisin lähtenyt tuolta hotellista ulos, niin siinä oli taas ihan hirveä jono. Mä vaan jätin sen kortin niin kuin siihen respan pöydälle, koska ei mulla nyt ole oikeasti aikaa jäädä jonottelee, eikä oikeastaan kiinnostustakaan. Se huone on kuitenkin jo maksettu ja muuta, niin mä ajattelen, että sen voi nyt vaan jättää siihen sen kortin. Että mä jännittää se, että olis mä saanut parkkisakot, vaikka mä kyllä laitoin mun auton sinne järjestelmään. Eikä ollut tullut sakkoa onneksi. Olipa vaikea tulla ulos tuolta parkkihallista. Mä niinku eka menin sen ylös ja sit mä lähdin sieltä alas. Täällä on vähän aamuruuhkaa. Toi toko harjoittelupäivä sisälsi aika paljon samoja juttuja kuin ekokin päivä. Ja sit mä en just kauheasti voi oikein kertoa mitään. Mut kuitenkin sit seuraavana päivänä me mentiin Valtarikoa pikkujouluihin. Suoraan kauhulle tästä. Moikka.